Podilla alkuperäissarja. Jessen podi. Se henkilökohtainen podi. Kaikki muu on turhaa, paitsi tämä podi. 3. jakso. .fi verkkotunnusmuutoksesta Ragebaitti. Joo, siis nyt me ollaan ränttämään .fi verkkotunnuksesta. Ja vissiin liikenne- ja viestintäministeriö haluaa nostaa .fi verkkotunnusten hintoja. Elikkä avataan lausuntopalvelu. Joo, siis täällä lukee näin, että aikoo nostaa .fi verkkotunnusten rekisteröintihintaa 9 eurosta 12 euroon. Ja he meinaavat asettaa 400 euron vuosimaksun, joka meitä rehellisesti vituttaa. Ja tänne on lausuntoja tullut yhteensä 117. Jos haluat katsoa, mene lausuntopalvelu.fi ja etsi sieltä tämä uusin asetus. Voin heittää tämän diarinumeron alle kuvauskenttään, niin voitte sillä etsiä se. Ei, tänne on tullut aika super paljon lausuntoja. Ja täällähän on helvetisti tullut palautetta. Ja tästä on jopa testausserverillä puhuttu Discordin puolella. Jos et ole vielä testausserverillä, liity Discordissa sinne. Linkki on testausserverin sivulla, siellä heti etusivulla. Liity jäseneksi nappi. Mutta asiaan. Tänne on aika paljon tullut lausuntoja, ja minähän heitin tänne oman mielipiteeni tästä, joka sattuu olemaan ihan perseistä. Ja tämä eräs täällä on näin helvetin pitkä, joten mennään suoraan alas. Täällä on super paljon tekstiä. Ja eiliseltä menikö ohi? Taisi just mennä ohi. Odotapas hetki, kun mä löydän sen täältä. Kun täällä on niin helvetisti tekstiä. Joo, jos se on täällä mennyt läpi. Ei ole. Ei kun itse asiassa oo. Lausunnonantajia on super paljon ja kyllä meidän nimi on täällä. Ehkä. Ne poistan. Ei olekaan poistanut. Se oli täällä ihan täällä jossakin hieman persiissä. Tuolla. Jatketaan. Joo, siis täällä mä etsin itse oman mielipiteen. Ja kyllä, täällähän on niin suoraan sanottuna persiistä. Tässähän lukee näin, että minäkin olen itse verkkotunnusvälittäjä itselleen. Minulla on itse hallussa yksi henkilödomain, eli mun portfolio-osoite. Omalla nimellä, of course. Ja muutama muu domain. No, ne saatte meidän nettisivulta edittyä. Joka tapauksessa. Minua kyllä ihan rehellisesti ärsyttää ja sapettaa, kun aiotaan laittaa tälle bisnekselle 400 euron vuosihinta. Tämä olisi minulle erittäin kohtuutonta, epäoikeudenmukaista ja suoraan sanottuna perseestä. Myös kaikille muillekin sulussa. Siksi, Siksi vastustan tätä jyrkästi. Ja oli tänne muitakin laittaneet. Ei jaksa mainita tässä melkein vartin mittaisessa jaksossa, kun mä teen tästä varten. Täällä on jo yksi tullut lisää. En mä tiedä. Tämmöiset dropcatcherit on totta kai ärsyttäviä pikku juttuja tai isoja juttuja. Ne heti niinku reggaa sen osoitteen, eli rekisteröi osoitteen heti kun ne loppuu. Se on persiistä. Ei saisi noin tehdä. Eli helvetillistä touhua. Joo, mä heitän tän lausunnon tonne hitsin kuvauskenttä alle, tai jos mä panen tän YouTubeen tai Spotifyin, niin se tulee totta kai syötteen mukana tää linkki, niin sieltä voitte käydä gigaamassa. Eli se tee automaattisesti sitä. Mutta joo, Rage vietti siitä, että hinnat nousee. No se on ihan ymmärrettävää, koska markkinat ja kaikki päin vittua, ei kun ei ole päin vittua, kun koko ajan alkaa kaikki kallistua ja kaikki päin persettä. Kiitos Petteri Orpo. Anteeksi, oli pakko. Mutta vähän vihaan tätä hommaa, tai tätä ehdotusta, mitä ne aikoo sinne heittää, mutta mä en pidä siitä muusta.
missään nimessä. Ja se meinataan laittaa laki voimaan ennen kuin vuosi vaihtuu tai vuosi vaihtuu. Tai vuoden vaihteessa, en mä tiedä. Muuttuu perseelleen. Tai perseestä. Joo, siis mä en jaksa tästä paljon ragebaittaa. Mut silti toi vituttaa tää uusi lausunto. Käykää ihmeessä katsomassa. Linkki alhaalla. Mutta tää oli Jesse Podi. Jesse keskellä kiittää kuittaa ja nähdään seuraavassa jaksossa osa 4. En tiedä tuleeko missä kohtaa, mutta mulla on muitakin tehtäviä. Teen sinä tuuva paskaa by the way, jos haluatte katsoa, menkää mun YouTubeen tai katsokaa TikTokista. Mut joo, minä kiitän ja kumarran ja seuraava jakso, koska loppuu kohtaa multa aika tässä. Mut vituttaa. Tämä ja kaikki muut podcastit voi kuunnella osoitteesta podila.fi tai Podila-sovelluksella. Mulla on vitun tylsää. Ette arvaakaan.